Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa. Hyvää huomenta. Ja tervetuloa, Juhani Palmu. Sinulla on takana erittäin myrskyisä vuosi. Onko elämä nyt jo mallillaan? On. Muutto Nizzaan oli hyvä etäisyydenotto ja avata uudelleen siellä olevat, ympäri maailmaa olevat vanhat kontaktit ja uudet kontaktit. Ja se oli tärkeää. Tämä myrskyisä vuosi johti myös sitten välillä aika pahaan masennukseenkin. Miten se vaikutti taiteilijatyöhön ja elämään? Se oli se vaikein. Ja oikeastaan jo vuonna 1999 tämä häpäisykirjoittelu, kun se alkoi, niin se ei oikeastaan loppunut. Että kunniallisena ihmisenä hyvin menestynyt yhtäkkiä joutuu tilanteeseen, mutta syksyllä 1999 se alkoi ja se johti hiljalleen masennukseen. Vaikeinta oli masennus. Ei pystynyt enää hallitsemaan. Sen jälkeen tuli kaikenlaiset talousrikolliset ja tämmöiset fake-ihmiset hyvin lähelle. Ja ihminen, joka ei pysty hallitsemaan, silloin muut tekevät sen. Ja miten se vaikutti sitten ihan käytännön työhön? Voisi kuvitella, että hidasti. Joo, kyllä. Että kyllä mä kävelin aina työhuoneeseen ja olin päivät siellä, mutta se oli hyvin hidasta. Mä olin siellä aina. Ehkä siinä oli myös se, että mä kuitenkin selvisin siitä. Miten sieltä noustaan? Masennuksessa aika on aina yksi tekijä ja kyetä alkaa järjestelemään omaa elämäänsä. Että nythän siinä toiset pääsivät niin pahasti vahingoittamaan sitä. Ja se myöskin vaihtaa oikeat ihmiset. Että mulla oli lopulta onnea, että lähelle tuli ihminen, joka näki tilanteen ja alkoi vähitellen. Tänään täytyy ihmetellä ja kiittää, että Leila tulee lähelle ja näkee, antaa mulle aikaa toipua. Se on yhdellä tavalla vieläkin menossa, mutta kuitenkin nyt on jo semmoinen, voidaan sanoa niin kuin Saksan aikainen tsemppi on päällä ja asiat on omissa käsissä hallinta. Entä sitten ihan käytännön työt? Nämä ovat uusia. Eli se on hienoa. Maalaustoiminta käynnissä. Näkyykö tämä aika jollain tavalla sitten näissä tauluissa? Kyllä se näkyy. Kuvan filosofia kasvaa koko ajan ja se liittyy siihen, että nyt on voimaa tehdä sitä ja mennä sisälle siihen ilmaista. Niin kuin just näissä uusissa töissä. Ja voi rauhassa Nizzassa maalata ja tämä niin kuin tehty häly ympärillä, häpäisy, niin nyt ei vaan saada otetta enää niin helposti. Tuoreen näyttelyn nimi on Communication. Mihin se viittaa? Tässä kuvan filosofiassa puhun globaalista kommunikaatiosta ja kahden ihmisen välisestä kommunikaatiosta. Mutta tänään enemmän kahden ihmisen välisestä kommunikaatiosta ja sitten aikaetäisyys. Me peritään menneisyydestä rooli. Yksi teema on identiteetti, itsetunto ja rooliutuminen. Ja nyt korkeakouluissa ja yliopistoissa puhutaan paljon hiljaisen tiedon siirrosta. Meidän perintöä, joka tulee, meillä on kommunikaation syvyysasia taustalla, historia, meidän perintö, mikä se on, jota ei ole paljon käsitelty. Ja sitten kahden ihmisen ja ihmisten välinen suhde. Ihmiset voivat elää 30 vuotta hyvin lähellä toisiaan, mutta kommunikaatio on. Sitä ei elektronisesti tekniikalla ratkaista, vaan siihen on joku toinen ratkaisu. Näissäkin kuvissa on nais- ja miesfiguureja. Miehet sinisiä varmaan ja naiset punaisia. Usein mä jossakin kuvan sen, että mies ajan kuluessa hiljenee muumioitua ja nainen herkkänä menettää kappaleet ja torsoutuu. Ne on vierekkäin, mutta se kommunikaatio on se. Tekniikka ei ratkaise, on olemassa joku toinen ratkaisu siihen. Se on se kysymys. Ja primitiiviset figuurit ja kuviot yhä mukana. Joo, kyllä. Se on siis kuvan lukemisesta puhutaan. Että ihmiset eivät osanneet aikaisemmin lukea ja ne lukivat kalliomerkkien tai kirkon seinämaalausten kautta saivat tietoa. Tänään se on helppoa. Nyt tullaan vielä lähempänä sitä. Niin kuin tässä on työ, jonka nimi on ihmisen absoluuttinen totuus on vain tunne. Olette varmaan aika pitkään miettinyt näitä symboleja.
Voiko noista ottaa jonkun esimerkiksi, mitä ne tarkoittaa? Tässä työssä on kalliomaalauksia. Siinä on Etelä-Kalifornian intiaanien, viikinkien, haitilaisia, jonka tunnen oikein hyvin. Tai tässä sinipohjaisessa on tämä spiraali. Se kuvaa siis jatkuvuutta, ikuisuutta, ja se on symbolina siinä. Se on tämmöinen myös semioottinen merkkikieli, joka on mukana siellä. Miten paljon töiden uudistuminen kertoo sitten omasta uudistumisesta ja uudesta näkökulmasta elämään? Se kertoo suoraan siitä, että onhan ne kokemukset, jotka ovat olleet, ja tämmöinen, kun puhun kuvan filosofiasta, jota olen kirjoittanut 20 vuotta, niin se kasvaa koko ajan eteenpäin. Ja sitten se näkyy näissä töissä. Jos ajatellaan Saksan aikaisia figuritöitä, ne oli hyvin synkkiä, mutta nyt siellä on kultaa ja kaikkea positiivista. Että kun käytän symbolina torso muumio, niin se on, kommunikaatio on myös mahdollista. Ja mä kuvan sen väreillä. Aika kansainvälistä puuhaa nykyisin tämä taiteilijaelämä, mutta missä vaikutat nyt eniten? Nitsa, Suomi? Nitsassa. Yli vuosi sitten muutimme sinne, ja mulla on hyvin kaunis iso työhuone. Ja nyt ne kansainväliset jo avatut ja uudet ovat avautuneet. Syksyn aikana on Shanghaissa hyvin isot taidemessut, jossa mä olen New Yorkilaisen gallerian mukana, Monakossa, Lontoossa, Amsterdamissa. Se on syksyn ohjelma. Ne on kokonaan kansainvälisiä. Ja just nämä työt ovat niitä, että jos tämä työt ja se filosofia, joka on käännetty 9 kielelle, niin jos mä puhun Hongkongissa tästä asiasta tai Beverly Hillsissä, niin ihmiset sanoo, että näin se on. Ja jokaiselle löytyy jotain omasta kulttuurista, eli kaikki primitiiviset aiheet yhdistetty samaan tautta. Joo, että se on myöskin tämmöinen semioottinen kieli, takana merkkikieli. Onko latomaalaukset yhä mukana näyttelyssä? On, joo. Se on se ikuinen, mulla on siis jatkuva tilausmäärä siitä, että tämän illan näyttelykin niin ei puolet ole, mutta aina täytyy olla sitä. Se on vähän niin kuin laulaja, joka on tullut 30 vuotta sitten jollakin laulua, joutuu aina sen laulamaan uudelleen. Kiitos paljon.